sankariin palataan takaisin. Elikkä, niin kuin nähtiin, niin alusta saakka sehän lähti heti sinne menemään. Mutta jos huomasit, tarkasti seurasit, niin silloin kun sika tuli päälle, niin häntä kävi välillä alhaalla, sitten taas ylös. Et kyllä se sen verran korvien välissä tapahtui sitä, että oli jännä paikka. Ja viettihän on tosi vahva. Ja myös tuossa loppupuolella, kun näet, kun sika meni piiloon, vähän mihin se katosi. Se oli vähän aikaa ja otti pikkasen etäisyyttä, kun koira ei nähnyt missä se kohde on, niin sitten oli vähän varovainen. Sitten taas uudestaan saman tien niin jatkoi sitä, että kyllähän tämä niin voimakkaat vietit tällä. Ja hieno koira tämä teidän koira kaikilla mittareilla. Ja myös tämä palautuminen, mikä koirahommissa on aina tärkeää, tehdään mitä tehdään, ettei jää päälle. Ja tämä tällainen hermorakenne tarkoittaa sitä, että se työskentelykestävyys on suuri. Et joskushan on mäykkyjäkin, se näyttää näyttävältä, mutta sitten ne on maitohapoille hetken päästä. Ne laittaa 120 lasissa ja sitten vaan yksinkertaisesti ei enää jaksa. Mutta hänen mielestä oli koko ajan vaan mukavaa se. Että. Ja myös se viettitaso on niin suuri, että sä kun pyysit luokse, ei tapahtunut mitään. Joo, ei se tuu, se on. Se totesi, että huutele mitä huutelet, että nyt ei kerkeä, kun on kiva. Ja niin kuin näkee tällainen koira, niin oikeastihan se nauttii. Ja mä todella paljon tässä aina koira-ihmisille saarnaan sitä, että jos koiralla rotuun katsomatta on jotkut tietyt käyttäytymistarpeet, niin niitä meidän omistajien tehtävä on sit yrittää koiralle järjestää sellaista, että se koira voisi olla onnellinen. Mutta tämä on hänen juttu. On. Tämä on hänen juttu. Kyllä. Ja totta kai etäisyydet on äsken liian lähellä, eli siinä tulee haasteita. Mutta suuri osahan on niin kuin possujahdissa niin sanotusti, siellä mennään vaan possun perässä. Kun ne possut lähtee, niin nämä menee siellä jäljestä ja menee. Mutta sitten, jos siellä on pikkupossuja tai niillä on syötävää tai muuta, niin sitten on koira lirissä. Sitten sieltä se sika tulee. Ja niin kuin näet, tuolla on 250-kiloinen, niin se on kuin panssarivaunu. Kyllä. Et sitä ei oikein kukaan halua kyllä kohdata. Ei. Ja tosiaan tuolla niin kuin näet, hajut ja muuta villisianka jätöksiä. Ja se mikä on aina petotestien paras antaa, me saadaan nyt nuo hajut ja kohteet ja silleen tälleen oikeasti niin kuin sitten koiran ehdolla tehty. Ja mä en tosiaan jatka koskaan sen pidempään, kun mä näen, että silloin kun koira on parhaimmillaan, niin silloin pitää tajuta lopettaa. Ettei vaan jatketa. Et silloin nämäkin jutut muuttuisi koiran kannalta negatiivisiksi, jos jatketaan liian pitkään. No kyllä se on oma tietämys hänestä sitten taas. Se on ihan hienosti. Ja nämä on sellaisia, mitkä tulee sieltä perimästä. Näitä ei koirille pysty kukaan opettaa. Joko se on tai ei. Joo. Ja tosiaan hän on niin kuin rentona, se on ihana katsoa siitä, että niin kuin, tämä koira näyttää tällä hetkellä sellaista, että niin kuin se ei olisi mitään tehnyt. Ja tämä on just kertoo, että silloin kun siellä on korvien väli kunnossa, kun sitä uhkaa ei ole ja se loppuu, se koira palautuu heti, ettei jää sitten jälkikäyntiä. Kyllä. Ja tuosta olepa hyvä. Kiitos. Ja tästä vähän lisää matskua ja kysyttävää vielä, tuleeko mitään myöhemmin. Kiitos, oli mukava käydä.